Täydennysrakentaminen ratkaisuna peruskorjauksen rahoittamiseen. Täydennysrakentamisella on monissa yhtiöissä mahdollista rahoittaa peruskorjauksia, kuten esimerkiksi linja- tai julkisivusaneeraus. Joskus purkaminen ja uuden rakentaminen voi olla myös vaihtoehtoinen ja kannattava ratkaisu taloyhtiölle. Täydennysrakentamisen 5 tyypillisintä vaihtoehtoa ovat nykyisen rakennuksen tai rakennusten korottaminen, käyttöullakon tai muiden yleisten tilojen muutos asunnoiksi, rakennuksen jatkaminen sivusuunnassa, erillistalon rakentaminen tontille sekä vanhan purkaminen ja uuden rakentaminen. Ota yhteyttä ja tilaa täydennysrakentamisselvitys. Sillä kartoitamme rakenteelliset ja taloudelliset ratkaisuvaihtoehdot taloyhtiöllenne. Sweco on helposti lähestyttävä ja sitoutunut kumppani täydennysrakentamisen selvitys- ja suunnitteluvaiheeseen.